Lukkohani ry toivottaa tsemppiä kevääseen. Hyvä lukko! Hyvä lukko! Hyvä lukko! Hyvä lukko! Terveisiä vaan joukkueelle. Loistavaa peliä. Keväällä toivottavasti nähdään. Tsemppiä. We may not be there, but we are with you all the way to the end. Let's go, boys. Loppuun asti. Hengessä mukana. Päätyyn asti. Raumalle odotettavissa kuumin kevät 58 vuoteen. Tämä on meidän vuosi! Loppuun asti taistellaan. Meidän perheenjoukkue on Rauman lukko. Hyvä lukko! Tsemppiä jäskää, todella vaikeaa varmasti pelata ilman yleisöä. Niin se on meillekin vaikeaa, kun ei hallille päästä. Taistelkaa loppuun asti, niin mekin taistellaan. Moi. Mun nimi on Oskar. Tsemppiä peleihin. Me uskotaan teihin. Tsemppiä peleihin ja uskotaan teihin. I can feel it coming in the air tonight. Tää on meidän kausi, Rauman lukko. Tsemppiä loppukautta. Toivottavasti lukko ja isi voittaa. Tsemppiä loppukauteen täältä metallipääkaupungista. Moro pojat, hyvin te vedätte, vetäkää päätyvasteen näkevän. Sitten kun oikein pahat tuntuu, niin muistatte, että paljonko saatiin irti vielä kotipainoa. Tsemppi. Turhat korttitalot kumoon. Tsemppiä lukon loppukauteen ja ainakin lempipelaajien Robin Pressin. Poika kotiin!